No niin joo. 0-1. Ei niinku taas parempia aikoja keksi, mutta täytyy sanoa, että me on nykyään niinku olemme tavallaan kiireinen ihminen, mutta toisaalta on ihan tällaista itse aiheutettua tuskaa. Tai no sanotaan, että mulla on helvetin korkea vaatimustaso itsellä siitä, että me niinku, jos yksi päiväkin tulee sellainen, että ei tee mitään merkittävää, niin heti tulee sellaiset oman tunnon tuskat, että nyt meni kokonainen päivä hukkaan. Joku sellainen täytyy olla, että aina tekee jotain järkevää. Sitten nyt kun varsinkin keväällä tulee nämä kasvit ja kaikkea, niin tätä on aika paljon tätä hommaa. Sitten tulee ruoanlaittoa ja välillä käyvää pilkillä, tulee kavereen kahville ja pistetään kasvia ja käyvää kaupassa ja veistetään ja ihan mitä lystää, niin sitten tää nukkuminen menee näin. Tosin mä en, välillä on niitäkin aikoja, kun mä en niin kuin esimerkiksi syksyllä tee paljon mitään järkevää, mutta nukkumaan menoajat on edelleen yhtä vituralla, että se ei niin kuin voi syyttää, että tämä mun ajanvietteen tyyli niin kuin myöhästäisi sitä. Et parempi vaan, että käyttää tämän kaiken ajan sitten johonkin järkevää. Mä oon itse ihan tyytyväinen siihen, että mulla on jotain tekemistä. Mä en tykkää yhtään sellaisesta niin kuin joutenolosta. Niin kuin jotain täytyy saada elämässä aikaa. Mä tänään kävin Bauhoksissa ja Lantakenniskin käytiin, mutta eihän siellä mitään siemeniä kannata ostaa. Siellä on vaan niiden omia ruotsalaisia Plantageni omi siemenmallistoja. Joo, tällaisia tuli ostettua. Näitä meidän kyllä olisi tarvinnut lisää, mutta ostin vähän piruttaa ja vähän kaalia. Ja näitä pitäisi istuttaa nyt tässä vielä. Nyt on siis just tälleen virallisesti maaliskuun vikapäivä alkanut näitä ampelitomaattia vielä. Ja joo, pääsiäisloman vikapäivä. Ei kun vittu saa. Ensimmäinen pääsiäisloman päivä oli viime viikon torstaina aamulla, ennen kuin lähdin Heinolaan, istuttelin tässä vielä majatomaattia ja mitäs tässä on, potatomaattia ja taminaa ja sitten kolme laitoin noita marmandeja, mutta niistä nyt yksi vaan lähti kasvamaan ja täytyykin tänään sitten niihin kahteen pottiin laittaa vielä siemenet ja niihin ei sitten jostain syystä tullut, näihin lähti kasvaa nyt. Ja vähän erilaiset multaseokset. Tos nyt on ihan tommonen hyvin hiekalla jatkettu, mitä nyt alan käyttää. Meloni laitetaan meinaa nyt. Joo, täytyy tänään istuttaa nyt varmasti. Tää on nyt neljäs kerta, kun me istutaan tomaattia. Ja nyt se saa jäädä vikaksi. Eli kuolema tulee tässä, kun osaa puhua. Ampeli tomaatteja, pistä vähän sen. Ja sitten ne pari marmande, ei muuta enää sitten. Nyt pitäis kyllä ehtiä. Ja nämä kaalit sitten tässä joku päivä pistän, kun on enemmän aikaa. Se on sitten taas vähän hitaampi homma. Se ei ole niin kiireistä edes. Tämä on tällaista, me ei muuten teille todella niin tarkkaan näitä selostaisi, mutta kun tämä on itselle sellaista päiväkirjaa ja toisaalta jotain voi kiinnostaa tällaiset kasviutut. Nämä tämmöiset hyvin tarkat päivämäärät ja laikekohtaiset tiedot, niin nämä ei ole kyllä oleellisia, mutta mä nyt itteeni varten lähinnä, niin sitten me muistan aina, voin itse niinku tarkistaa. Mä aina välin mietin, että puutarhablogiikin pystyisi ihan hyvin näillä eväillä pitämään, mutta toisaalta kun me teen näitä videoita näin ahkeraa, niin onks mun sit mitään järkeä alkaa sellaista tehdä, että tässähän ollaan niinku uraa uurtavia siinä mielessä, että tällaisia niinku hyvin puutarhapainotteisia kanavia YouTubessa niinku suomenkielisiä ei oikeastaan ole mun käsittääkseni yhtään sellaista, jos niinku oikeasti pääaihe olisi niinku näissä kasveissa. Että joo, en mä rupea varmaan nyt mitään kirjoittelemaan. Mutta tää on itselle tällaista muistia enemmän. Mut hei, täytyy vielä kysyä sen. Mutta siinä kohti huomaa, että on tullut vanhaksi, kun sä voit uudemmille lapsille niin kuin kysyä, että tiedättekö mitä tämä oli. Tällaisia oli ennen vanha. Meinaa kyllä tällaisille 0-5-sille voi jo melkein niin kuin kysyä, että tiedättekö te mikä tää on. Tää on fyysinen ääni, tällä CD-levy. Nyt kun on YouTube ja Spotify, niin tää on fyysinen ääni, tässä CD, eihän tässä mitään sellaista ennen vanhaa meininkiä vielä ole. Sitten kun olisi älppäreitä, niin sitten joo, mutta minä nämä Irvinin levyt silloin, kun tää tuli myyntiin, mä olin nelosluokalla. Ensimmäinen päivä, kun tää tuli, niin heti lähin, muistan kun Myyrmannin City Marketista sen omilla kätesillä ostin, 100 € maksoi, 99 €. Eka päivä, kun tää koko paketti tuli myyntiin, tässä on se kirja kanssa mukana, niin ostin pois. Silloin meinaan kuuntelin Irvin ihan pirusti, että tässä kun laittaa kasviin, niin kuuntelee aina jonkun levyn. Mä en ole nyt Irvini tässä syksyllä, kun koulut alkoi, silloin tuli kuunneltu näitä CD. Sitten taas on kuunnellut vanhoja kappaleita tämän talven. Ja nyt taas välillä tulee tässä radiosta kuunneltu noita CD-levyjä. Mutta mä tänne nyt laitan. Sitten silloin ekan päivänä
laitoin tähän tällaista iso samettikukkaa, joka on Tiibetistä tullut alun perin tuonne maatiaiselle. Niistä ei ole kaksi itänyt, niin laitetaan sinne tänään. Ja sitten tollasen ei saa naapurista. Kiitos sinne. Pistokkaat tuommoista jotain sammalta, mikäli tuolla on hyvä kivikkokasvi, niin mä tykkäsin, että on multa. Siitä ne lähtee. Ja nyt minä näihin 15 pistän sugarbaby vesimelonia, että riittää muillekin. Ja sitten laitetaan vaikka pari viikon päästä toinen erä vielä, että on niinku, tehdään kahdessa syklissä tämä vesimelonia. Tähän vähän eri laiketta, Crimson Sweetia, nämä viisi, ettei, se ei ole välttämättä niin varma kuin tuo Sugar Baby, joka on niinku harrastajakeskuudessa selvästi ollut se kaikista tuottelijameloni Suomen oloissa, niin sitä laitetaan paljon enemmän, että tuommoisia Crimson Sweetia vähän varauksella pikkasen vähemmän sitten. Ja tonne sitten ne kaksi Marmandea, tonne ne ei jostain syystä itänyt, ja tuohon vielä noita losettua, niitä amppelitomaat. Ettei tästä taas tän enempää hommi saatana. Näitähän on 100 varmaan sit kun nää tästä pongahtaa, ja tuvassahan on kaikki chilit ja paprikat sitten vielä. Et mä en tiedä minkälaisia ongelmia mä nyt itteni on hommannut tässä näiden kasvien takia, että kyllä tässä niinku kuukauden päästä niin täytyy alkaa sit toisesta päästä laittaa ihmisille jakoon näitä. Ideahan on se, että mä en missään nimessä kaikkea pidä itsellä. Mä nimenomaan kasvatan siinä mielessä, että mä voin ollakin naapurineukoille niitä sitten jakaa ja myydä ja miten huvittaa sitten tehdä. Niin ei nämä kaikki itselle tuu todella. Ei mulla nyt Herra Jumala hotu ole tällaista määrää kasvattaa. Mutta ei mitään, jos olette tuttuja tai tästä tota läheltä ja kiinnostaa, niin kysykää ihmeessä, eiköhän täältä jotain piisaa sitten. Ainakin näitä meloneita ihan just sitä varten, että enemmän ihmiset pääsisi kokeilemaan ja saisi niinku muiltakin sitten kokemusta ja niinku tietoa, miten he ovat tehneet ja mahdollisesti onnistunut. Niin kun viime vuonna kävi tämä, että hirveästi porukka olisi halunnut, mutta eipä mulla ollut antaa niitä. Mutta nyt sitten lähdetään ainakin sellaisella 50 meloonilla suunniltein, niin kyllä se pitäisi sitten riittää. Joo, minä istutan ja lähden nukkumaan. Ei muuta taas tästä kasviasioita, tärkeitä kuin mitkä.